välli paas kiinni. Palattaa. Valmis. Ampuja valmis. Huomio. Kysyttävää. Ei. Hyvä. Elikkä lipas kiinni tän lataan ja varmista. Ja koteloon. Ja aloitus asentoon. Onko ampuja valmis? Valmis. Hyvä. Huomio. Ja lopettanut. Olen. Hyvä, liikkuvat taakse. Liikkuvat tyhjälakka taululle. Lipas kiinni, että lataa on varmista. Aloitusasentoon. Valmis. Saloniemi valmistautuu jo siellä. Huomio. Oletko lopettanut? Jos lopettanut, lipas irti. Leikkuvat taakse. Tyhjä laukaus tauluun. Kantoasentoon. Kiinnitä lataa ja varmista. Aitti Niemi. Aloitus asento ja kerro. Valmis. Alemmas. Vähän tuolta. No, hyvä. Ampuja valmis. Huomio. Lopettanut lipaa sitten liikkuvat taas. Yhden laukkaus taululle. Ja asekanto asentoon.